Tässä on paketti. Olette ollut tosi kilttejä ja erittäin esimerkillisiä nuoria poikia. Lähtekää sinne. Poikia. Kiitos. Jännit vähän itsekin reisiä, kun olet hyvin reena. No terve pukkis. En tiedä minkälainen aamu sulla on ollut, mutta pipo pois, kun tästä menee vähän aikaa. Santa is really happy that you have made yourself looking really nice. Who cut your hair? Must be some professional. Yeah, Niklas Jensen. You cut Esper's hair? Some people say that it looks like Miley Cyrus. Nyt on ollut vähän raskas aamu, pukki. No, ollut raskas viikko. Pukki on saanut sellaista raporttia, että sua on täällä kiusattu. Oho, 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 oi, oi, oi. Nyt meni kyllä oikeeseen osoitteeseen. Täytyykin alkaa opettelemaan kunnon vitsejä, kun nämä omat nykyiset vitsit ei täällä uppoa, mutta... Muut on ollut ihan kiltisti kyllä, että muut on oikein, mutta se... Sen porilaskaverin kanssa on vähän semmoista porikeuruun maaottelua, mutta... En haluais muori, että avattais tässä kameran edessä! Vittu ties ylivan! Jeskas! Se on 2 tuntia niitä on luettu. Tää on nyt pukisuuni, olet vähänkaan hiljaa. Älä avaste. Voi herranen aika ja älypuhelin. Sit härpö pukkis famno, okso alla höyrät pukkikaan praattaa svenska. Santa's little helpers have told me that you guys like to eat also after the meal. McDonald's gift cards. Do you guys like them? No, I've never been there. My little helpers have told me that you have been a really good boy and Uncle Yari has given you a present of 3 years of contract with Jokerit. You've been brushing your teeth, Santa? You got bad breath. Joulupukki on vähän... Pukki on kuullut tontuilta, että sä olet sellainen pelimies. Kansanterveydelle. Mut sitten pukki neuvoo, niin kirjataan tätä kautta. Näin. On pikku apulaiset kertonut paljon. On sua tarkkailu, niin sä et oo aina ollut kopissa silloin, kun muut on ollut jo. No niin avaako, niin pukki sinne. Herätyskello. Täällähän on tämmönen sala. Sellainen miesten iltalauk. Kyllä. Ei tää auki. Merry Christmas. Thank you, Santa. Oli ihan hauska.